Sitten tullaan sinisen ylimme. Siinä vedetään Otto Leskinen kumoon. Ei rangaistusta ole kuitenkaan tulossa. Taiteilua maalin taustalla. Sitten Heska ja Teksie vaihtavat osumia maalin edustalla. Ja tästä on nyt tulossa nähdäkseni Kalpalle rangaistus. Vai tuleeko sitten molemmille osapuolille, mutta saapa nähdä. Saapa nähdä. Joka tapauksessa jäähyaition ovet aukeavat. Kyllä se on, kuulkaa niin, että Sean Heska siitä mä joutuin toden totta suihkukomennukselle. Ihmettelinkin siinä, että kun siellä mä tavaroita paiskottiin, että onko todella niin, että katsotaanpa vielä kerran. Jaaha, no sitten aivan typerä temppu Sean Heskalta keihästää sinne sukukalleuksiin ja aivan ansaitusti tienaa itselleen suihkukomennuksen. Täytyy sanoa, että kokeneelta puolustajalta kyllä todella typerä temppu. Ja nyt on kyllä Kärpät sellaisessa ahdingossa, että näinköhän oululaiset tästä nousevat.